Ota vaan ihan pannasta kiinni, että se pysyy siellä. Ei tarvitse painastaa sitä. Sori. 2, 3, 7, 1. Sitten mennään tuohon ylösalukkoon. Ja kuljet mahdollisimman välillä sitä ylös. Niin hihnan päästä on kiinni. Se on pitkällä hihmalla. Ja sitten sen jälkeen tästä vähän. Tuu vaan. Ihan lähellä. Tervetuloa Tuoksuun. Moi Magnista. Kas sulla on mukana Viima. Viima, tuuppa moikkaamaan. Terve! Joo, moikka. Minkä ikäinen Viimi? Tulee kesällä 20. Okei. Onko sulla M-kuvaa suunniteltu? Ei. Okei, no hyvä, että olit katsomassa. Ja ei tarvitse tietää mitään. No on täällä tuolla vartijaohjeesta. Tulee kysymyksiä ja saa auttaa. Okei, aloitetaan hommat. Jästä. Me käydään Viiman kanssa. Joo. Viima, minne? Aletaan homma. Aletaan leikkimään. Ota Viimalta hihna pois. Valmistellaan tätä hihnata Mä annan sulle täältä leikkiesineen. Vedät 2 kertaa maata pitkin. Heität mulle ja heitän sulle. Heität takaisin. Joo. Tästä nyt koira irti. Heitä vaan. Koira. Hyvä, voit käydä hakea sen lelun ja ottaa koira. Tehdään sama uudestaan. Päästetään koira irti ja vedät maata pitkin ja heität taas. Hyvä. Kutsu vaan koira. Viima, tule! Hyvä. Hieno tyttö. Hyvä. Ota pannasta kiinni. Anna. Katsotaan miten Viima leikkii. Äsken koira irti. Kutsu vaan koira. Viima, tule! Hyvä. Siirrytään tuohon taustalle. Askel irti. Kutsu
Kelpaako? Hiiva tulee hyvää. Hyvä. Siinä on sun. Joo, mihin se nyt menikään? Jep. No niin, jatketaan seuraavaa. Tästä tuohon takatselle, että ison kyllä. Tuolla hei juokseneltu, niin sitten ollaan 3 minuuttia. Joo. Ei tällä aina vähän haukkuun. Elitähän näin jäädään. Sitten laitan tuonne rinteeseen ylös katsoa etä.
Hyvä, kutsu vaan koiraa. Se Sirven ton kanssa. Kävelet suoraan eteenpäin. Meenpä sitä vauhtia, kun ääni kuuluu hihnasta. Tuu takaisinpäin vaan. Koira just haistoi sitä laitetta, niin ei voida vetää. Ei tehnyt mitään väärin. Ota ehkä yhden kerran siitä noin. Ja sitten tästä muun takaa ja uudestaan vaan reitistä vaan. Otetaan vielä uudestaan. Koira taas katsoo sitä. Tehdään tätä niin kauan, että se onnistuu. Pysähdy! Kävele laitteen eteen. Puoleen väliin laitteen. Pysähdy siihen vaan. Hyvä. Kehu koira. Hyvä. Hienosti. Tuu tänne vaan, ota koira mukaan. Ota hinnan päästä. Tuolla kannan takana näkyy taas tommonen. Joo. Hihnan päästä kiinni. Koira vähän solmussa nyt. No, noin. Selvitti itse. Noin, hyvä. Jatketaan matkaa.
se hiinan selän kautta toiseen. Nyt se on selän päällä se hinnalta. Ne puoleen väliin kohti oikean puolen saavetta. Ota ovelta hukku pois takakautta Mene vasemman puoleen sen naaveen eteen ja ota hukku pois. Hyvä On tuolla puussa ampumista jälkeen. Sitten me siirrytään tohon katsomaan loppuleikkiä ja ampumista. Eli tullaan ihan tähän näin. Koira etsii tosta käden. Miten ajattelin tehdään tällä? Liikutaan vaan tässä. Koira pysyy liikkeessä. Pyöritään ympyrää. Tuu tänne vaan vielä. Eli tehdään ekaksi se loppuleikki. Kun on ampumisen vuoro, niin sitten saat leikkiä omalla leikillä. Mä sanon sulle sitten, kun sä voit ottaa sen. Siinä leikissä on tarkoitus, että sä liikut koko ajan koiran kanssa. Koira ei pysähtyisi paikoille missään vaiheessa. Et puhu, mutta omalla eleillä liikkeellä pidä koiran liikkeellä. Okei. Mennään katsomaan tänne. Laske koira irti ja vedä maata. Hyvä, kutsu vaan koira. Iva, tule tänne. Hyvä tyttö, taitava. Hyvä. Vähän kiivä. Roi. Pidä koiraa kiinni ja anna leluun. Piiloon. Nyt voit ottaa sen oman lelun esiin. Sillä vinku. Joo. Siinä vinkuttaa. Jos me pidä sitä silleen... Pitäisikö me käydä? Siis sehän on tohonkin kiinnostunut. Miksi sä leikit tuolla? Leikit täällä. Sehän tykkästä. Joo. Se on ihan tää pieni. Joo. Noin. Nyt alat leikkimään. Koko ajan kun se liikkuu. Vähän voi tänne. Tuu vähän tänne päin. Hyvä liikkeessä. Liikkeessä. Ääntä karkuun. On tuo aika paljon huolenpitoa. Se on ihan niinku uskottava. On joo. Suurin piirtein sama.
Ihana. Tästä tämmökin kulma. Saaks tän kuvata myös? Mä katsoin tuossa, kun mä katsoin paperissa, mitä, että onpa, kun meidän rottweilerit on tuossa ollut, että onpa erikoisen merkeitä, ruskea valkoisin merkit. Eikö täälläkin on sellaisen rotun? Pirteä pakkaus. Hyvin tommonen rehellisesti asiat kertova. Joka on maailmalle avoin nuori koira. Miten sä tunnistitko reaktiot? Oliko etukäteen miettinyt mitä on siis? No mulla oli aika vierasta, mutta jotenkin ajattelin, että ei se ainakaan karkuun lähtee. Niin, ei lähtenyt ainakaan karkuun. Moro! Semmonen, ja osasin vähän ajatella, että se saattaa just rähjätä, jos on semmoinen mahdollisuus haukkua jollekin. Niin. Vähän kertoo, näyttää ääntä. Joo. Rohkea koira se on, joka aika hyölle jonkin. Joka kais voi mennä kyllä. Joo, kyllä vaan. Mennään sitten läpi, katsotaan mitä me tänään nähtiin. Toi sosiaalisuus. Se ei ole maailman sosiaalisin koira. Siis ystävällinen kyllä ei ole mitään viertä ihmisiä vastaan sinänsä, mutta pärjää se niitä ilmankin. Joo. Lähtee mukaan tuossa, ottaa kontaktia, joo se näkyy täällä. Käsittelyn sietää, ei siinä mitään ongelmaa, mutta ottaa kontaktia. Pikkusen pieni varovaisuus sillä kuitenkin on vieraita ihmisiä kohtaan olemassa. Ja se on ihan ok, että se on mitään pikaa. Otti kaikkien paras ystävä olla. Mutta varmaan sitten taas heti kun tutustuu, niin hyvinkin on. Leikkihalua, sitä on paljon. On moottori selvästi. Tykkää käyttää leukoja kaikkiin tikkuihinkin. Ja tykkää myöskin ottaa tästä leikkiä sellaista kiinni. Puruote, niin se ottaa sen heti koko suulla, mutta on sellainen pehmeä, ettei se ole. Molemmilla kerroilla, molemmissa leikeissä leikitään alussa ja lopussa, katsotaan, että onko kuvaus vaikuttanut jotenkin, onko paineistunut kovasti, onko väsynyt. Eli koira väsyy, vaikka ei välttämättä paineistukaan. Vai onko päinvastoin joku koira leikin alussa, mutta lopussa on ihan innostunut, kun siinä kanssa ei vaan koskaan aikaisemmin leikin. Siinä on hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoja. Tällä aavisuksen väsynyt ei paljon eroa näkynyt, että nelosen leikki alussa, kolmosen lopussa. Puruote oli samanlainen. Sitten taisteluhaluahan sillä varmaan on mutta tässä kuvataan sitä puruotetta ja taisteluhalua ja sitähän se ei vieraan ihmisen kanssa tekee, että meni mukana siinä kyllä. Ei sitten nähty sitä ja sen takia on ykkösessä toi puruote ja taisteluhalu, kuvaa enemmän sitä puruotetta. Taka-ajo. Ekalla kerralla se ei ehtinyt huomaan koko juttua, tokalla kerralla se huomasi kyllä, mutta sitten se fokus hukkui. Lähti, mutta keskeytti sitten, kun ei löytänyt, että mihin se meni. Eikä lähtenyt enää sekä käyttää siinä vaiheessa. Varmaan jonkin verran saalisi, ettei kyllä löytyy. Sopivasti. Ei liikaa. No ei se esimerkiksi lähde perään. Niin just joo. Perään jos näkee jotain. Niin lintuja tai lehtiä tai karhuja. Voisi mennä kommentoimaan muutama sana. Aktiviteetti, no sehän on vilkas koira, joo. Eikä se jaksa oikein rauhoittua sitten, kun sä oot hiljaa eikä tapahdu mitään. Niin se keksii sitten omaa tekemistä, kun se yrittää vähän suokissa siinä katsella, että tehtäisiin yhdessä. No ei tehdä, no. Sitten pitää vähän piipata, että löytyy keppejä, mitä voisit syödä siinä ajatuksella nelosen verran, että on aika semmoista pientä toimintaa. Etäleikkiä. Kyllä se tiesi, että siellä joku menee, mutta ei ihan hirveän kiinnostunut siitä ollut. Välillä katsoi hyvinkin tarkkaa, sitten taas katseli muutakin. Se oli niin kaukana. Joo. Mutta sitten loppujen lopuksi kuitenkin meni perille siinä vaiheessa, kun se leikki siellä alla. Joo. Niin ehti sinne perille. Osoitti kiinnostusta sen aikaa, kun leikittiin, mutta sitten kun tuli passiivinen, niin lähti pois eikä sen jälkeen enää perille asti mennyt. Sitten ei lasketa, sitten tuli vähän puoleen väliin. Ei lasketa vielä niin kuin leikkihaluksi täysin yhteistyössä. Se oli vähän pikkusen se oli se vieras ihminen siellä kaukana. Joo. Ei ollut sun turvaa sit siinä olemassa, vaikka eihän se sua ihan kauhean paljon tarvi. Joo, ei se on kyllä aika itsenäisesti maailmaa ratkovasti. Et tossa kun ruvetaan sitten pelottelemaan, niin sehän on aika luonnollista, koira pelästyy ja voi mennä kauaskin, mutta sitten katsotaan, että mitä tapahtuu sen jälkeen. Kuinka uteliaisuutta sillä riittää, tuleeko sitä akrea esille, haluaako se kommentoida näitä juttuja. Mehän sitä akrea saatiin esille kyllä juu. Se ei ole pelosta johtuvaa, vaan
se on ihan oikeasti tykkähtänyt mitään kommentoida. Häntä on todella tanassa. Joo. Sillä se vähän tehostaa sitä vielä että kyllä täällä ollaan tosissaan, vaikka ääni ei olekaan niin kauhean vakuuttava. Vaikka mä oonkin tämmönen kihäläinen ja kiltinen. Pieni rottweileri valeasus. Hirveän siis ei se niinku saa liioittele sitä mitenkään, eikä niinku sillä lailla jää päälle, että ihan kuitenkin tasapainossa. Uteliaisuus, juu, tosiaankin sillä on kyllä se oma moottori mennä kattoon asioita. Pikkusen sun apua tarvitaan se liikelähde, kun sä oot liikkeelle näin sitten ensin odottaa, että ne tapahtuu. Sen jälkeen menee ja ratkaisee ne itse, että sun ei tarvitse kutsua. Haalarilla seisot siinä ja tuossa se on vasta puolessa välissä. Se jo meni katsomaan mikä se on ja sen jälkeen eihän sille jää. Tai kons, ei sitä enää siinä ole. Ei jää muistelee hyvällä eikä pahalla. Eli ei jää kiinnostusta, mutta ei pelkoakaan. Sitten tässä kun ollaan näillä aaveilla, kun tähän on taas erilainen, tuolla on nopeasti tuleva hiljainen uhka, tuolla on nopeasti tuleva hyvinkin kova metelinen uhka ja tässä on taas sit hitaasti lähestyvä uhka. Ne on kaikki erilaisia. Ja tätä sen tarvitsee kommentoida kaikista eniten, mutta sitten se myöskin sit kesti vähän, että se uskasi tulla perille. Et siinä se tarvitsi, että sun tarvii olla siellä perillä asti, niin sitten se tuli. Otti itse kontaktia ja oli niin pirun iloinen sit siinä vaiheessa. Oli ihmisiä. Se oli tosi kiva juttu. Siinä vaiheessa ne vieraat ihmiset oli äärimmäisen mukavia. Laukaukset. Me siinä aktiivisessa osassa opetti leikin, mut palasi siihen. Sitten siinä vaiheessa katsottiin vetonko se häiriintyykö se vai onko se kiinnostusta. No sitten kun tuli passiivinen, sitten piti kommentoida. Eli ei siinä ollut sinänsä häiriintymistä, oli enemmän sitä, että jos luonnetesti terveen, niin terveen sanottaisiin, se oli paukku ärtyisä. Mutta ei minkäännäköistä performanssia. Niin, vielä vaan, lopettais nyt jo. Nyt se rauhoittuu. Mutta ei tässä, se oli vähän niin kuin Linnanmäki sille, ei se niin kuin sen pahemmaksi kokenut. Kiva asia taisi loppujen lopuksi. Se on valmis uudestaan menee, ei mitään. Ja siitä varmaan kiva harrastuskoira on tulossa. Joo, kyllä sillä. Kiitoksia. Paljon olisi annettavaa, nyt vaan itse pitää opettaa. Noin, hyvä. Enää ei tarvitse tulla tämän kanssa. Hyväksi havaittu. Kiva, kiitoksia. Kiitoksia. Joo, kiitos. Oli mielenkiintoista. Moi, kiitos. Jättäkää sitten teiltä alle tyyliin. Saisin vielä moika tästä. Sä et muuta. Niin mä. Sä oot kyllä niin kiva pörröpää, ettei toista. No niin,